Joo. Tuolla on vanha, tosi vanha auto. Kilipuri. Mä voin sanoa, että pikkusen oli Rintteri nöyrä nelipyttynen. Vaikka oli kuin Robertin softaa, niin mä sanoin, että 6 tonnia kun lyö Rintteri, niin on nöyrä. Jos ootte tietoisia, niin mähän saan ajaa ilman liikennelupia. Potka se kiila pois, niin mä tyyrää. Hyvä! Osuuko? On muuten uusi takapulkka se on tälle. uusi pulkka. Mennäänkö tälle Elmiaan? Mennään. Siihen on 2,5 työpäivää. Jaha. Mikä olisi siellä on rahtarikeikka. Rahtihommia. Rahtihommia. Millä me mennään? Millä me mennään? Mennään yhdistelmällä. Joo. Elikkä vetäjänä väkivahva 646 Sprinter V906 2009 vuosimalli. 2009. Kyllä. Kevyellä Robertin softalla. Siellä tulee kärrykin niin lentämällä perässä. Okei. Ja No mikä on meidän eka stoppi? Me mennään tietenkin tarhalle. Joo. Elikkä haetaan tarhalta raikku perähän ja Ja 190 takamuotti. joo. Oliko se täällä? Eikö se on tarhalla? Mikä on tarhalla? Sama osoite. Niin ei mitään, se on aika lailla siinä. Miten käy tällä työmaalla? Tällä? Niin. No onneksi siis en... No joo. Pisti miettimään. Pisti kyllä miettiä, että kyllähän se sanotaan, että on lippaa ja läppää ja Joo. on valostoreita, kun olen majakat ja pureluksia keulassa, niin Niin ei se oo ihan... ei se ole aivan läpihuutojuttu. Ei. Vaikka tuo ovi on vähän läpihuutojuttu, se vähän parantaa asiaa periaatteessa. Joo. Mutta on siinä kiikun kaaku, Joo. että kannattaako mennä tällä työmaalle. Joo. Niin Saattaa tulla puheita. varmasti tulee puheita, että kyllä mä niin, jos lähtisin oikein työmaata hakemaan, niin en tällä lähde hakemaan. Ei. Puhumattakaan, että sä menet Ferrarilla sinne. Tuo on sitten jo niinku pröystäilyä. Se on melkein röyställä, että mennään semmosia... Sitten kun työmaa on saatu vähän käyntiä, mennään semmosia vähän tärkeämpiä kokouksia, että pitää olla ihan nahkasalkkua mukana. Joo. Ja sitten mä menen Ferrarilla. Sitten tuo. Joo. Ja sillä on hyvä nypäät. Tämäkään keikka ei ollut nyt semmonen. Ei onneksi oo, että... Ei mitään, otetaan tuo ensimmäinen etappi. Otetaan pitkällä tartilla käyntiin. Täällähän on +5 vaan. Niin. Hei, huom autoliike, automyyjä. Tämä on sinulle. Tämä on Car Vertical. Tämä ei ole, jos olet yksityishenkilö ja sitä rataa, niin voit suorilta skipata. Vaan automyyjät, autoliikkeet. Nyt olisi tarjolla 5 ilmaista Car Vertical raporttia. Tuossa on QR-koodi, ota se siitä puhelimella QR-koodi. Tai sitten meillä voi olla, tää tuli ohjeistus, mahdollisesti videon alla linkki, josta 5 ilmaista Car Vertical raporttia, autoliikkeet, automyyjät, ammatinharjoittajat. Niin käy tsekkaa. On täällä silti pioneeri. On kosketusnäytöllä. Joo. Oikasee tuo. Tässä ei ole niin paha akseliväli kuin Ferrarissa, että tää ei niin hirviesti oo jo. Joo. Että sanotaan, että ihan kokematonta mä en niin Ferrarin rattiin laita. Okei. Että... Mutta kyllä mä kävin sillä keikan heittää. No kävit ja kyllähän mä olin varpailla. Joo. Että sanotaan, että se oli Pitääkö editoida tähän kuvaa siitä keikasta? se voisi olla, koska siinä sanotaan, että siinä pääsee niin Ferrari oikeuksiin. Joo. Niin ehdottomasti. Että sitten kun lähdetään nyppäsemään ja tarvii sitä nostoapua, nostovoimaa, Joo. Ja ulottuvuutta. joo, ja sitten onhan se niinku kokemus myöskin sillä lailla, että... Se on kokemus. Se on niinkö... Se on semmoista arjen se on arjen herkuttelua, että... mähän oon saanut jonkun verran syytöksiä tässä Kokkolassa, kun on ollut ne puskaradiossa niitä, kun on niitä postilaatikkoja revitty maasta irti ja paiskottu ympäri kyliä. Joo. Että se vaan tuo Peltolan Kossi on käynyt Ferrarilla nyppimässä. Niin kivaa. Se on niin kivaa. Että
Aro Antille vaan terveisiä, että vähän ikävä on näitä postin keikkoja, mitä käytiin silloin näitä jotain postin tämmösiä, onko ne jakelupisteitä vai mitä? Niin me käytiin nyppimässä niitä suoraan ja pois ja kerättiin niitä postille, niin voi että kun olisi semmosia keikkoja. Ne oli oikein niitä herkkukeikkoja, tiedätkö? Tässä kylällä semmoista lyhyttä linjaa ja häin tuskin Merrarissa niin hytikkaöljyt jähtykö. Taas oli vehkeet käynnissä ja puomi pitkällä. Ja hauskaa oli. Voi että se oli mukavaa. Se oli mukava ja 2 laatikon välein käytiin aina hakemassa sellit ja kahvit ja Kyllä. Joo, ne oli niitä mukavia keikkoja. Ja onhan nämä yleensäkin, kun pääsee rintterillä. Tämäkin on justiin 360 000 pyörähtänyt tähänkin. Joo. Ja on hyvä peli. Onhan, ja tässäkinhän mä oon itse tämä verhollutta rati. Aivan uuden vaihekäpin nupiin laitoin. No itse asiassa koko mekanismi, kun se oli ihan paskana. Niin tällä on lysti päästä. Joo, ihan vissi. Mähän oon ajanut noita tuulipuistokeikkoja. Ja mähän ei oo mitään legendaa, kun tää on ihan tosi juttu. Joku luulee, että mä oon siipiä tällä ajanut, mutta ei. Niitä runkopaloja vaan. Ei, kun kaiken maailman pulttilaatikoita ja Tarvikkeja. kaikkia tarvikkeita kuule. Ja voin sanoa, että on päästetty kyllä niinkö pakosarja punaisena. Kerrankin oli tästä, soittivat, olikohan 5 aikaa illalla, että Kemijärvellä pitää olla jotakin aamuksi. Niin samaan tien rintteriä hehkuttaa laikka punaisena, en muista mihin, johonkin Kinnulahan ja sieltä kääntömoottori kyytiin ja Kemijärvelle. Siinä tuli vähän kilometriä, mutta niin oli aamulla kääntömoottori siellä. No mikä oli se Saksan keikka? Se ei koskaan toteutunut, mutta se ei toteutunut, mutta mulle soitettiin. Siinä on se jännä juttu, että tämä lähti, no voiko sanoa bisnesliiketoiminta siitä, että satui olemaan yhden Aholla Jalmarille vaan terveisiä. Jalmari ei ennen sitä päivää iltaa ollut tuttu mies mulle, mutta satuttiin saunomahan samaan aikaan. Saunailtahan samaan aikaan ja siinähän höpöteltiin niitä näitä ja mähän kerroin kuinka kovia juttuja mä oon tehnyt ja on ollut kaiken näköistä. Ja olisikohan se seuraavana päivänä soitti, että hänellähän iski semmoisella idealla, kun se hoitaa Nordexille jonkun verran logistiikkaa ja noita satamapäitä. Ja se on paljon yhteyksiä sinne Nordexin niinkö Saksan päähän isoihin herroihin ja muuan Thomas, saksalainen, sitten tältä Jalmarilta oli kysely, että he tarvii Suomen sisälle. Paljon niin kuin länsirannikolla tulee satamiin ja sieltä pitää hakea kääntömoottoria, sieltä pitää hakea mitään siipien tukia ja mitä ihan kaikkea, nostoliinoja siipien nostohon ja kaiken näköistä. Joo. No, että hän haluaa yhden tekijän siihen. Hän ei halua sinne postia tai hän ei halua sinne DHL tai hän haluaa yhden ihmisen. Kelle soittaa? Jolle laitetaan puheella ja se on aivan sama, vaikka se soittaa keskellä yötä, niin se tarttuu siihen hommaan ja se lähtee etenemään. Eli sillä yhdellä puhelulla saa ajaa homma eteenpäin. Ne voi, että mä oikein käsiä herrasin, että kuulostaa niin mun hommalta. Ja mä sanoin, että ei mut onko WhatsAppia vaan kun tarvii. Ja niitähän mä ajelis sitten. Siis on ne vieläkin, mutta kun Nordexilla ei tänä vuonna on mitään ja viime vuonnakin oli tosi vähän. Viime vuonna jotakin tein, mutta edellis sitä. sitä. Se oli niinku 2-3, milloin se oli vilkkaimmillaan. 2-2 se alkoi mulle. Joo. Ja silloinhan mä suhasin rintterilläkö mielenköyhä tuolla. Ja Niin sillä näitä tuli. ja kilometrejä tuli. Joo, ja sitten kato, mähän innostuin, nämä on hienoja vehkeitä. Mullahan 4 näitä tietenkin. Joo. Lavarinttereitä. Niin. Mä sitten siellä 22 vuonna tapasin, vai oliko sitten 23, mutta tuolla jotakin vähän isompi natsasta herraa
yhdessä tuulipuistossa tuli toimistossa vastaan, kun mähän menin sinne aina käsi lippaan, että your delivery is here. Tai meni sieltä, että I'm coming to pick up something to Kemijärviä. Sitten sieltä tuli yhdestä huoneesta, oli kuule kauluksia kauluksen perähän. Ja, niin, se tuli, että are you Teemu Peltola? Sitten mä että joo, kyllä. Mäkin tietenkin tyylikkään, kun rahtari on, niin viimeisen päälle oli männeni haisi kuule. Ja, niin, sehän tuli käsiojossa ja sanoi, että you are the one of the, mitä se sanoo oikein sanatarkasti, siis tämä on yksi hienoimpia asioita, mitä Nordexille on Suomessa tapahtunut, että sä oot ruvennut hoitaa näitä. Niin olinhan minä hyvin otettu asiasta ja sanoin, että joka saitilta on tullut niinkö kehuja, että mulle ilmoitetaan keikka. No mä katson Google Mapsista, okei mä oon aamulla 9.03 näyttää Mapsi, okei mä otan siitä kahvin, mistä otan. Mä oon 9.15 mä oon perillä. Samaan tien kun lähee, kytkin nousee, mä kirjoitan ETA 9.15 site managerille. No se on yleensä sitten 9.13, 9.15 väliin, kun mä oon paikan päällä ja niitä oli hyvä, tai on hyvä senkaan elää. Ja sama oli Kemin satamassa, siellä oli sataman miehiä, kun mä sinne ilmoitin, että mä oon 10.00 tasan siinä trailerin kanssa ja tulikin sieltä, että joo, että tää onkin tullut palautetta sun hommista, että on kellon tarkkaa hommaa. Ja siis onhan se mahtava saaja. Kato mikä tuossa. Se on vasaani. Otetaan ruoka siitä. Onhan se mukava saaja, siis hyvää palautetta. Ja mun mielestä vielä vähän oikein niin käet syyhyä, että katsoo kelloa, että no tuo aika. Nyt pitää olla minuutille aina. Sittenhän se meni siihen, että piti yrittää olla koko ajan minuutille ja sitten ajettiin kun mielenköyhät tuolla. Niin, mitenhän tuo, onko se... On se hollilla, mutta nyt sä oot kyllä tosi lähellä. Noi kolaus ja... Vähän eteenpäin. 5 senttiä eteenpäin, tuosta noin. Kun mä ajattelin, että mä saan, kato tuohon mä kolauta se. Joo. Mutta se ryötti, kato kun se meni kolahtamaan tuohon. Tämä nyt taas kertoo sitä, että onko poika nyt ajanut ikinä, mutta kyllä on ajettu. On ajettu ja... Niin kärrynkä, ootako mä vielä vähän pukkaa sitä. Ei! Mä oon ihan varma, että mä katoin sen niin tarkasti, että ei varppina. Joo, ja siis itse asiassa tämä railerihan mä silloin... Kyllä tää oli aikaisemmin. Joo, niin olikin, joo, mutta mä katoin silloin vielä isompaa raileria. Kun ne halus tosiaan, että kun on pitkääkin tavaraa, mutta... Voin sanoa, että... No niin, ja sitten varmaan joku rupeaa, että eihän sulla ole liikennelupia ja niin poispäin, mutta... Jos olette tietoisia, niin mähän saan ajaa ilman liikennelupia. Koska nämä kaikki mun vehkeet... No ei me laiteta valoja, meitä ne ei kiinnosta muutenkaan. Nämä kaikki vehkeet on tosiaan pakettiautoja. Missä meidän toinen on? Olisiko se tuolla... Nyt me ollaan oikein niinku viimeisen päätä sun tiluksilla. Tiluksilla ollaan joo. Onko se tuolla kaukana? Meinaatko sä peruuttaa? Oi kuule, poka, se ei ole mulla mikään. Niin kato... Niin, liikennelupia ei tarvi. Koska nämä on pakettiautoja ja luvanvarassa liikenteessä. Se on vaan ilmoitus Traficomille ja sitten jonkunlainen maksu tietenkin tulee. Mutta tosiaan niin ihan jonkun verran on. Kuinkahan kaukana se on? Minä en tiedä yhtään. Mäkään. Mennään katsomaan, mutta voi olla, että tässä on. Tuossa? Tuo näyttäisi oikealta, joo. Uh-huh. Tuolla on tosi vanha auto. Kilipuri. On lastattu ja sidottu. Niin se on tosiaan tuohon YKK-autoon niin tehty uusi perä.
Joo, käydään katsomassa siellä muotit valmiina ja mehän tosiaan lainatti koppaa siihen Joo. käyttöön ja se on ihan niin sanotusti läpimätä peli oli, että se menee vaan ilmeisesti osiksi koko kampea. Nyt se saisi käydä sieltä palauttamassa Niin se siis lainaajalle. plugi. Joo. Kyllä. Plugi vie pois sieltä ja sitten samalla vie nuo 190 muotit. Tulee siihen varaperä. Varaperä. Joo. Me ollaan niinkö Tuolla mäen päällä. Se on mun kotitalo täällä Vitsarissa. Joo, kettutarha tosiaan täällä Vitsarissa. Lantaasi. Pystyy säilyttämään tuommoisia Siinä muotteja. 4,5 hehtaaria siinä on läntääsiä, niin siinä on mukava kaikkia romua säilyttää. Siinä on halliksilla kanssa. Joo, siinä on Halliksin mesta. Oi, kun rattori vähän vetää jonkunlaista letkaa perässä. Vetää. Se ajatteli itse varmaan, että hirveä jono, että onneksi hän on ensimmäinen. Niinpä. Joo. Siinä on painemittari ja tuosta me saa taka-akselille ilmapusseihin painetta ja tuosta pujotettua ne. Ja tosiaan Niin kuin lisää sinne ja mulla on semmonen 6 kiloa mulla kesäpyörissä on takana painetta. Ja mökille piti saada vähän mursketta, vähän tasoitukseen ja mä ajattelin, että eihän mä nyt vajaata rupia ajamaan, niin Lava täyteen. se oli niin kuin jostakin TikTokista, kun ne papparaiset tulee sillä muulilla sinne murskemon tulee, että laittakaa pyöräkoneella täyteen, niin semmonen ero oli, että ihan itse lastasia. Jos olisi ollut lisälajat, niin olisi laittanut enempi. Joo. Mutta semmonen painoltaan mä arvioisin, kun laskeskelin ja ynnäilin, että mitä siihen meni, niin semmonen 5 tonnia. Ja tosiaan, niin tää on ykköspyörillä. Joo. Siis ei oo mikään ongelma se, se etteikö se jaksa mennä. Niin kuin Robertin softallahan se jaksaa. Joo. Mutta auttamatta ne jarrut loppuu kesken. Se on kyllä, se ei oo semmoiselle kokonaismassoille. Tarkoitettu. Niin, toki suljetulla alueellahan mä oon toki tommosilla kuormilla ajanut, että Joo, Meksikossa. Meksiko, siellä ei oo niin tarkkaa. Mutta me ei päästä ikäpäivänä tästä tielle. Joo, niin 5 tonnin kuormia mä oon tällä vienyt ja Mutta lyhyitä matkoja vaan. tosi lyhyitä matkoja. Ja kerran mä oon tuolta Kemin satamasta. Nyt! Kemin satamasta, niin se oli yhdellä pitkäakselin välisellä rintterillä, lavarintteri ja niin siinä on vielä nosturi kaiken lisäksi päällä, eli kantavuus ei ole mitään ihan järkyttäviä. Ei. Ja mähän kellon tarkkaa painoin sinne railerin perässä ja mulla oli tullut info siitä, että mitä sieltä tulee. En mä uskonut, että ne nyt niin painavia on, vaikka ne ilmoitti kilot ja muuta. Se pyöräkonekuski vähän niinkö kyseenalaisti, että lyönkö niinkö rintteri ja kärry täyteen tätä tavaraa. Mä ajattelin ilman muuta, että on mulla kantavuutta siinä. Ja ne saatiin just mahtumaan ensinnäkin siihen pitkään rintteriin ja sitten tuohon raileriin. Ja mä veikkaan, että se oli joku jo 2 metriä korkea pelkästään Niin ne se oli näyttäväkin. tavarat. Ja yhteispainoa niillä oli 6 tonnia. Mä voin sanoa, että pikkusen oli rintteri nöyrä nelipyttynen. Vaikka oli kuin Robertin softaa, niin mä sanoin, että 6 tonnia kun lastaa, niin 6 tonnia kun lyö rintteri, niin on nöyrä. On nöyrä! Mutta ne liikenneympyräkin kun tuli niihin. Se oli niinkö vuoristorata olisi mennytkö. Sen verran niinkö pelotti, että kaatuuko tämä ja se, että yleensäkin, että pysähtyykö se niihin liikenneympyröihin. Ei se kiihdyttimenenkään niin paha. Toki siinä on aavikkovälitykset, että siinä varmaan kytkin meni paskaksi. Nyt se on Norjassa itse asiassa se auto ja sinne on lähetetty kaksoismassa ja kytki, että sillä reissulla se varmaan porsi. Kato takeut. Siinä on Mersulla vetää. Edvardin kärry. Se oli minä.
Se oli Mersu Vito, no, toki se oli liian uusi, ruosteeton. Takeut se oli 10 vuotta liian uusi. Meidän hovi hitsari, yksi niistä. Siinähän se. Ajaako me jollakin kyytiin tämä? Pitääkö se tuolla vinssillä tehdä? Mulla siihen auvainta. Sitten nopea pujoitus. Joo. Onko mulla mikki päällä? Oho. Joo. Joo. No missä? Avaa jo. Rampit on varmaan tippunut ja... Potka se kiila pois, niin mä tyyrää. Joo. Mennään. Sitten mennään. Mä otan oven kiinni, koska tää voi kolahtaa. Mä potkasen. Potkase! Nyt lähtee. Hyvä! Osuuko? Joku siellä nyppäs vähän se. Tää menee kyllä niinku Strömsössä tää meidän operaatio. Kaikki mikä voi kustaa niin kusee. Ei oo kussu vielä mikään. Tuo oli tietenkin semmonen vähän takaisku, mutta kokeiltiin, että ei oo auto mätä. Ei se oo mätä. Hyi! Jos sullakin on tämmönen hiilikuituinen ajoneuvo, niin kuin minulla, ja rällät sillä talvisin, ja sehän on aivan suolassa ja paskassa ja kaikessa kökössä. Sit sä tarvit King Carderia, ABC Door Killer ja Salt Remover. Ja sitten tietenkin tämmönen pullo näin ja sitten niin näin. Ja vettä päälle. Ei muuta kuin vetoja sitten ja näähän löytyy luonnollisesti Autodudelta. Ja koodilla Black Smoke niin saa pikkusen alennuksen siitä ja mennään näille. Mutta siis ei oo sitä väriä. On valkoinen väri. Et usko, kyllä sä uskalla. Uskalla. Joo. Mitäs? Testing. Braglinillä katsotaan se kiilto siihen, että elikkä märäksi, niin näkee, että mikä näköinen se on sitten lakan alla. On muuten uusi takapulkka se on tällä. uusi pulkka. Se on Verra leipassu. Mitä? Verra on leipassut tämän meille. Elikkä Berttille. Elikkä LV Composites. Hyvältä näyttää. Näyttää, joo. Mennäänkö tälle Elmiaan? Mennään. Mennään. Siihen on 2,5 työpäivää. Elikkä täällä on ihan standard meininki. ihan niin kuin. Onneksi tuolta... Ootapa nyt. Mä haen firman nimeä. Kenen firma? Se on Kähkösen Jari. Kähkösen Jari. Automaalaamo. Okei. Okay. J-Fixi, kyllä. J-Fixin työntekijä tulee nyt ihan kohta tähän meille hallille vähän auttaa meitä ja, Okay. ja lakkaa tämän ja sitten samaten tuo meidän boileri tuossa, niin siihen pitää jotain väliä. Se on melkein yhtä iso koko auto. Se on. Niin, ja sittenhän meillä on sinne pikkusen rakennelmaa, että me saadaan rakennettua sinne jalat. Okei. Okay. Tuolle spoilerille. Siellä on jo visioitu. Tänne iskaritornista tulee laput ja pitäisi tehdä semmonen kehikko sinne. Siinä on jonkun verran askartelua. Mitäs katolle sitten? Katto, siihen tulee lasina. Ei, kun se katto on itse asiassa tuolla. Tuolla päällä näkyy katto. Se nostetaan siihen ja ne vetään bob-niiteillä kiinni. Okay. Sitä rataa. Mutta sähän meinaat ajaa niinku jotain showta tällä. Show-ajamista Elmiassa Jönköpingissä. Kyllä. Ollaan siellä 59 Northin kanssa. 59 Northin kanssa ollaan siellä.
autonäytillä ja ajossa. Tämähän pelkästään ei ole show-auto, vaan tää on myös go-auto. Okei, show and go. Show and go. Show and dinner. Peltola show and dinner. Täällä on muuten kaikenlaista touhua. Täällä on touhua. Onneksi tuo mun kilpuri lähtee nyt itse asiassa tänään Italiaa kohti. Päästään siitä eroon. Niin meillä jää vielä kaksi tämmöstä autoa tähän, joita pitää huolehtia. Baby Benz lähtee kohta Helsinkiin. Se lähtee vähän myöhemmin kuin tämä. Joo. Mutta se on sitten ACS, American Car Showssa Helsingissä näytillä ja tämä on sitten Elmiassa. Elmiassa Custom Motor Show. Kyllä, kyllä. Vielä on jonkun verran askarreltavaa. Mutta ei oo ylitse pääsemätön. Ei. Se on lähinnä tämä spoilerin tukirakenne, mikä on. Tukirakenne, joka tulee tuottamaan harmaita hiuksia. Niinkö? Ei Patrikille, vain minulle. Sillä on Tulee ollut päässä toistakymmentä vuotta. Joo. Joo, Selvä. semmosta. Mutta sitten oli vielä kaasupedaalimen siirto. Joo. Täysin uusi. Eikö sitä pohjaan vaan ja Joo. kytkimellä säädetään vauhtia? Mutta joo, se tehdään itse asiassa samanlainen kuin tuossa Baby Benzissä on. Elikkä Ui. Robertti sen tietää. Moi. Moi moi. No hyvä. Ja Robertti tietää, mikä on paras poljin, jos halutaan ruveta oikein tekemään. Oh. Niinkö? No tiesi, ja se tuli apteekin hyllyltä. Niin, joo. Väyrysen tää 22. Joo, siinä on hämmästyttävää, kun siinä on samaa pulttijakoakin kuin tuossa pedalboxissa. Okei. Se on joku ajatellut. Joo. Se on Väyrysen polkimen ympärille suunniteltu varmasti. Joo, se on niinku se lähtökohta, mitä on käytetty. Jos nukkaus kiinnostaa, Okei. sä voit kuvata koelautaa myös, se on aika näyttävä. Niin se on J. Kellosalo ja Toholampi. Siellä saa Siellä nukkaa. saa Baby Benzistä löytyy samanlainen. samanmoinen Joo. nukattu. Ja Middle Eared Mike, eli keskikorven Mika. Sillä on sama. Totta kai. Niin se on hyvä paja. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.